kuitenkin ryöstää kiekon, yrittää etukulmaana, mutta vetää tällä kertaa. Kiekko vantaan maalin yli ja sitten Vainio ottaa aika iso asumaa. Tuukkanen tulee saman nippuun ja nyt alkaa myöskin lämpö nousta. Lämpö nousee ja toivottavasti Vainio nyt ei loukkaannu pahemmin. Aika kipeän näköisesti jää maahan makaamaan jään pinnassa. Vainio makaa ja on kyllä Joonan elekieli sellainen, että nyt on aika vaikea sanoa, että minne se sitten loppujen lopuksi sattuu. Nimittäin tämän elehtimisen perusteella se voi olla ihan yhtä hyvin päässä kuin kädessä kuin jalassa. Tässä näkyy vielä uudestaan, no tässä vaiheessa tilanne on mennyt jo ohi. Ja kyllä siellä näyttää, että hän päätä pitelisi. Toivottavasti nyt ei kuitenkaan Joona Vainio pahemmin loukkaan. Kyllä sieltä nyt Vainio joudutaan taluttamaan. Tässä näkyy vielä uudestaan. Kyllä siellä aika rajusti tulee mailaa. Täytyy sanoa, että Lauri Heino tekee sitä, mitä Lauri Heino tekee, mutta toivottavasti Vainio ei tästä loukkaannut. Ja nyt käydään sitten tietysti palveria myöskin ottanut tuomariston kanssa, että mikä on lopputulema tästä tilanteesta. Päähän kohdistunutta taklausta näyttää siellä nyt ottelun tuomarista, joten näyttäisi siltä, että Rokille tästä leivotaan rangaistus. Kyllä se on Heino, joka lähtee rangaistusaitioon istumaan, ja oliko nyt kakkonen sitten nämä lopullinen tuomio. Joten kyllä tästä kiekko Vantaalle ylivoima tulee. Ja kuten tuon hidastuskuvan perusteella pystyy sanomaan, niin kyllä se aika rajua oli se isku sinne. Ja tässä tietysti katsotaan, että kuinka paljon työnnetään käsille. Ja siinä vaiheessa, jos siinä niin kuin kuvan perusteella näyttää,